Moi. Tänään puhutaan Timo Vornasesta. Sitä ennen please tila mun kanava, jos tykkää tästä. Auttaa, nopeuttaa tiedon perille menemistä, vaikuttavuutta. Näin. Joo, Timo Vornasen tapaus on ollut maukas tapaus taas. Miten ihanassa oikeusvaltiossa taas on voinut todeta, että asuukaan. Missä Yleisradio ja Hesari ja muut mediat päättää, että kuka on syyllinen ja kuinka syyllinen ja mitkä on rangaistukset. Mediahan on alusta asti todennut, kuinka tämä perussuomalaisen Timo Vornasen tapaus on. Miten rangaistava se on ja mitä Timolle pitää tapahtua. En tunne, vaikka puhun tässä nyt Timona, niin en tunne Timoa yhtään. En ole ikinä nähnyt enkä ole tiennyt, että ton nimistä kansanedustaja meillä edes onkaan tässä valtakunnassa. Mutta nyt tiedän ja todennäköisesti ikuisesti muistan. Niin tämä on, niin kuin, tämä on jännä, että miten meillä, niin kuin, jos on persu, niin kyllä kyyti on kylmää ja kovaa. Ihan sen takia, niin, mä en koe minkään näköistä niin kuin Timo Vornasen syyllistämistä omassa pikkusielussani, vaan ajattelen, että tilanteita tulee. Muistetaan, että hän on poliisi. Hänellä voi olla paljon vihamiehiä. Hän voi niin kuin jo poliisina vihamiehiä, ja sitten kun siihen yhdistetään vielä perussuomalainen puolue, niin se viha, mitä mä ainakin näen somessa ja joka puolella, niin sehän on ihan valtavaa. Että mä ymmärrän ihan hyvin, että hänellä on ase, kun hän kulkee tuolla yössä tai illassa. Ja voisin niin kun sallia aseen jokaiselle kansanedustajalle, joka kulkee. Mutta tietysti edellytys on, että ei ole sen sortin ihminen, joka öykkäröi tuolla humalassa, niin kuin semmoisessa älyttömässä humalassa. Mä en nyt tiedä, minkälaisessa humalassa tämä Timo Vornanen on ollut, mutta 4 aikaa on aika todennäköistä, että humalatila voi olla jo aika kova. Se on musta niin kun, erityisen outoa tässä, että tätä alkoholia ei nosteta mitenkään niin kun syylliseksi, vaikka se on se todellinen syyllinen, se alkoholi, se kuningas alkoholi. Ilman sitä tätä tapahtumaa, tätä asiaa ei olisi tapahtunut. Ei se ole se ase, että se oli siellä povarissa, niin se ei ole se syyllinen, vaan se, että on juonut liikaa alkoholia. No miksi Timo Vornanen on juonut liikaa alkoholia? Sitäkin voisi kysyä. Tämä ravintolaihku on ollut aika hiljaa. Sehän on ihkun syy. Meidän lakihan kieltää tarjoilemasta humalaiselle ihmiselle. Ja nyt on tullut esille, että siellä on useampiakin humalaisia ollut siellä ihkussa. Nämä nuoret tytöt, joita Vornanen on kuulemma vokotellut, niin toinen niistä ei muista oikein mitään niistä vokotteluista, tai ainakin viimeisistä vokotteluista ja tästä painitilanteesta siellä ravintolan sisällä, koska oli niin humalassa. Miten hän on voinut olla niin humalassa? Minkä takia ihku myy humaltuneille ihmisille lisää viinaa? Tässä ei oikeasti, tässä on niin kuin se fokus oikeassa asiassa, että mikä aiheutti tämän tilanteen. Se, että ihkussa myytiin liikaa viinaa useammalle tyypille, ilmeisesti tälle toisellekin, joka siellä sisällä sekä ulkona näihin tähän käsirysyyn tai painiin tai mikä siellä olikaan, niin oli osallistunut. Se musta on niin kuin kauhean surullista, että tässä yhteiskunnassa alkoholista kärsii niin järjettömän paljon ihmisiä. Ja mikä surullista, pienet lapset perheissä. Et miten sitä alkoholin käyttöä ei saada kuriin? Miten, mun mielestä meillä ei edes haluta sivistää ihmisiä käyttämään sitä alkoholia.
kun se on vasemmiston, eli valtion rahankeruusysteemi, sen takia sitä ei laiteta kuntoon. Nyt olisi hallitus, joka pitäisi niin kuin jollain tavalla yrittää saada meitä eurooppalaisiksi. Eurooppalaisuushan on sitä, että osaa käyttää alkoholia oikealla tavalla. No joo, mutta se, että mulla on täysin niin kuin hyväksyttävää, että Timo Porrasella oli ase mukana siellä. Jos hänen taustansa, että hän on pitkään toiminut poliisina ja hän on perussuomalainen, jota on uhattu joensuulaisessa ravintolassa tappaa, niin luulisin, että jokaiselle ihmiselle oma elämä on ja oma perhe on niin, kuin niin tärkeitä, että kyllä sitä haluaa niin kuin selvitä kaiken näköisistä tilanteista hengissä. Sitten jos on kokenut uhkatilanteita, niin se on musta ihan selvä. Minäkin, jos olisin kokenut jotain vastaavaa, että mun perhettä olisi uhattu tappaa ja niin kuin se olisi ollut ihan todellista, niin kyllä mä luulen, että mä olisinkin pitänyt hakemaan jonkinnäköisen aseen tänne kotiin. Ja sitten kun sä oot julkisuuden henkilö ja sä kuljet tuolla yössä, tietysti se on hyvä kysymys, että miksi sä käyt siellä yössä, mutta eiköhän siellä käy valtaosa kansanedustajista. Niin, että jos sä käyt yössä, niin jos sä oot poliitikko, erityisesti jos sä oot poliitikko ja erityisesti jos sä oot poliisi, sä oot turvattomassa asemassa. Ja se pitäisi ottaa tässä keississä huomioon. Aamulla mä jotenkin mietiskelin tätä ja mulla tuli niin kuin mieleen, että voi harmi, että se Riikka Purra, että sillä ei ole munaa. Sillä ei ole munaa niin kuin tällä. Mä kaivoin tämmöisen vanhan paidan. Olin kesän tuolla Manchesterissa, niin siellä on tullut ostettua, en muista missä tilanteessa tämmöinen Margaret Thatcher-paita. Ja mähän ihailin häntä kovasti. Ja mulla on niin kuin ollut toiveissa, että Riikka Purra olisi jotain hänen kaltaistansa. Mutta hän nyt meni erottamaan tämän Vornasen eduskuntaryhmästä. Ja se sitten niin kuin, vähän toi niin kuin semmoisia fiiliksi, että ehkä hän ei olekaan Margaret Thatcher. Mutta toisaalta mä oon toiveikas. Mä aina ajattelen positiivisesti kaikkia asioita, mistä mä niinku tykkään. Mä tykkään Riikka Purrasta ja sen tyylistä. Jo ennen kuin hänestä tuli puheenjohtaja, niin mä oon tehnyt videoita ja toivonut hänestä tulee puheenjohtaja. Ja niin hänestä tuli. Mä oon ajatellut, että onko tässä kuitenkin niin kuin, että Purra on nyt vaan niin kuin ajatellut, kun oli tämä rasismikohu silloin vuosi sitten, niin hän on siitä oppinut, että nopeasti pitää tehdä toimia ja nopeasti yrittää puhua ja näyttää, niin kuin, että mennään median mukaan. Mut mun mielestä Purran olisi pitänyt toimia niin kuin demarit toimii aina. Jos tämä Vornanen olisi demari, sitä hän ei olisi erotettu eduskuntaryhmästä, eikä media olisi vaatinut sitä erottamista. Olisi ymmärretty, että hei, että nyt tässä on poliisi esitutkinta kesken ja tuomiota ei ole tullut, että nyt tässä niin odotellaan. Niin on kaikki rinteet ja altaet ja kaikki, niin siellä ne on kansanedustajana pörrännyt, vaikka ne on tehnyt mitä. No hän on ollut tosi törkeätä, nehän on valehdelleet selvinpäin, ne on tehnyt selvinpäin juttuja. Mutta Vornanen nyt oli ilmeisesti ainakin jossain määrin päissään, mä en tiedä kuinka päissään siis hän on ollut. Mitä sitäkin olisi pitänyt jollakin tavalla avata. Mutta kyllä se tässä avaantuu, ne promillit varmaan aikojen saatossa. Näin, niin joo, että Purra nyt erotti sen, mutta mä mietin vaan, että jos Vornasella on oma eduskuntaryhmä, niin voihan se olla, että siellä kulisseissa oikeasti se on ihan sitä samaa ryhmää. Siellä voi äänestää ihan samalla tavalla kuin persut äänestää ja kaikki jutut voidaan käydä
vaan julkisuudesta piilossa näytellä. Ja sitten tämä sisäministeri Rantasenkin tämmöinen niin kuin, lausuma älyttömyydestä, että joku perussuomalainen tällä älyttömästi toimii, niin se voi olla pelkkää teatteria. Niin kuin politiikka on teatteria, että meidän pitää vaan yrittää uskoa ja muistaa se, että eihän me mitään totuutta kuulla mistään, vaan kaikki on niin kuin, kaikki on verkostoitunutta ja kaikki on suunniteltu siellä kulisseissa ja sitten meille tuodaan se näytelmä näin, että tämmöinen tämä on. Joo, mutta jos Purra erottaa Vornasen puolueesta, mitä mun mielestä ei tule tehdä, koska on paljon mun kaltaisia, jotka halutaan nähdä ne kaikki poliisin selvittämät yksityiskohdat ja tehdä sitten vasta se arviointi. Oli niin hauska, kun eilen somessa, Facebookissa, niin keravalainen demarivaltuutettu demariryhmässä, hän väittää, että hän on sitoutumaton. Mutta jos on demariryhmässä, niin silloin on demari. Mutta ne sitoutumattomathan on just niitä semmoisia ameipoja, jotka luikertelee aina joka puolelle vähän ja sinne, mistä saa eniten etua. Et ne on mun mielestä ne oksettavimmat tyypit. Niin siellä, hän oli postannut semmoisen, niin kuin, missä Riikka Purra on vähän niin kuin luurangon näköinen ja sitten siellä on apina kuiskaa korvaa. Se on joku YouTube-juttu. En tietystikään niin kuin klikannut sitä auki, mutta siinä vaan sitten osallistuin vähän niin kuin keskusteluun, että kyllähän en ole nähnyt, niin kuin, että poliitikko on noin järkyttävää niin kuin materiaali koskaan jakanut, mitä hän on tehnyt, mutta demarithan tekee just tätä, että ei ne mieti niin kuin kauhean monta askelta eteenpäin. Tai jos miettii, niin ne vaan turvautuu siihen, että heillä on se ikuinen median tuki takanansa. Joo, ja sitten siinä oli joku toinen keravalainen valtuutettu, joka, niin kuin, että jos Vornanen niin kuin joku nuorten tyttöjen kanssa niin kuin siellä pelehtii, niin miten mä voin antaa jotakin sympatioita siihen. En mä anna mitään sympatioita. Mä peräänkuulutan sitä, että siihen asti kukaan, kenenkään ei pidä toimia millään tavalla, ei siis Riikka Purraankaan erottaa eduskuntaryhmästä, ennen kuin on edes poliisiesitutkinta. Siihen nyt ei kauhean montaa viikkoa menisi, mutta kun pääpointtihan tässä on se, että kun vaalit tulee, niin pitää saada persuille huonoa mainosta. Mä en sulje pois sitä mahdollisuutta, että tässä jopa niin kuin demarit ja vasemmisto, hehän voi niin kuin tehdä näitä näytelmiä. He on ehkä tietoisia, että Timo Vornasel on ase ja kaikki he on jonkun palkanneet sinne ärsyttämään ja näin, että saadaan tämmöinen kohu aikaiseksi. Joo. Et eniten mua ihmetyttää tässä, että eduskunta niin kuin lähtee taas kansaan niin kuin mielistelemään ja oppositio on niin kuin ärhäkkäänä aselakia niin kuin miettimässä, että niitä pitää kiristää, mutta miksi ihmeessä, niin kuin, eihän tässä ole kysymys aseesta, tässä on kysymys alkoholista, alkoholin väärinkäytöstä, joka aiheuttaa sitten tämmöisiä tilanteita. Ryypätään liikaa ja erityisesti tarjoillaan. Ravintola tarjoilee liikaa alkoholia, eikä pidättäydy siinä lain määräyksessä, että humalaisille ei saa myydä alkoholia. Sehän on se suurin synti tässä. Ja sen takia, kun tässä on muitakin syyllisiä kuin Timo Vornanen, niin tässä ei pitäisi tehdä mitään toimenpiteitä. Ja tutkintaa pitäisi ottaa myöskin tämä ravintolaihku. Näin. Nyt tuli taas kaikkea
päästettyä, mutta Riikka Purra, ota nyt tämä esikuvaksesi. Äläkkä tee niin kuin media haluaa, niin kuin media ajaa sua tekemään. Mutta niin kuin mä sanoin, mä oon toiveikas, että siellä kulisseissa Timo Vornanen on yksi persuista edelleen. Ja tulee äänestämään ja tekemään kaikkea, niin kuin ihan kuulis perussuomalaisten eduskuntaryhmän jäsen. Näin. Sydämellisesti.